Ville, nyt loppu leikkiminen. Hyllyt tyhjänä, nyt sipsiä hyllyyn. Ville! Nyt loppu leikkiminen. Ja hommat täällä täkriissä. Pesulle ja sassiin. Oi Ville, taasko sulla kävi näin? Oi voi, olepa hyvä. Spaan rauhoittavassa ympäristössä oli Villellä hyvä hetki viilennellä päätään ja pohtia tapahtunutta. Ville kyllä ymmärsi villiintyneensä, ja spaan poreissa hän päättikin hyvittää vahingon siivoamalla koko laivan pilssiä myöten kuntoon ennen seuraavaa laivanvaihtoa. Mutta ensin piti pestä oma turkki. Ja kukapa kissan turkista huolehtisi, ellei kissa itse.